che avere qui potrò portare in cima del tuo preparo c'è la mia paimona finale di questa season pure il tuo nome con l'Ucraina sta con più grande Cristina Lavchuk. Ja siellä sanottiin palkintoja, joka on ensimmäinen ja Pirkka Turma, Fortia First and Pirkka Turma, Champion, Ukraina, Ukraina, Kristiina Lakishuk. Toinen ja hopeaa sekä tämän silver medal Suomesta, from Finland, Tiitla Kaivo. Ja kenässä B seuraava ottelu, myöskin finaali ottelu. Ja se käydään sarjassa 48 kiloa edellä ottelu. Kehä tuomariksi. Kehä nobre on Lemmetti, arvostelutuomarit Järvinen, Ahonen sekä Piri sekä Myr ja Petersson. Tervetuloa rekkoilta Ruotsista from Sweden, Jennifer Salavia. Sitten tervetuloa Blue Color Englannista from England, Simran Kaur. Weiter, weiter, weiter. Es ist immer noch. Es ist immer noch. Aktion. Jawohl, weiter. Ja, weiter.